Kaisa Mäkärän, sinut on valittu tällaiseen kansainväliseen ryhmään, joka kustantaa sinun vanhempasi mukaan tuonne Sotsin olympialaisiin. Mitä ajatuksia tästä? No, tosi mukava yhteistyömuoto ja tosi makeata olla sellaisessa urheilijatiimissä, mitä tässä on aika kovia nimiä sillä listalla, että hieno kunnia olla Suomesta ainoana urheilijana mukana. Miten sinun vanhempasi ovat lähteneet mukaan tähän kuvioon? No, pikkasen piti äitiä suostutella alkuun, että hän ehkä vähän pelkäsi sitä, että jos hän joutuu niin kuin olemaan esillä, että tykkää mieluummin olla sitten siellä minun taustalla. Mutta että saatiin sitten junailtua silleen, että äitillä tässä kampanjassa kuuluu olla hyvä olla. Ja on kyllä ihan mielellään nyt mukana. Miten sinun oma kautesi käynnistyi täällä Kontiolahden kisoissa marraskuun puolivälissä? Minkälaisia ajatuksia tavoitteen suuntaan tulevan kautta? No, varmaan aika hyvin pitkälti samanlaisiin kuin tähänkin asti, että toivotaan paljon osumia ja liukkaita suksia. Että ei siinä mitään sen kummallisempaa ole tässä kaudessa niin kuin verrattuna aikaisempiinkaan kausiin. No, nyt on olympiatausikausi edessä, niin onko siihen, tuoko se paineita tai onko panostukset olleet erilaisia? No, paineitahan se varmasti tuo, mutta niin se on aina joka vuosi arvokisoissa, että kyllä niistäkin sitten haluaa itsekin sitä menestystä ja varmasti moni muukin toivoo, että siellä menisi hyvin, mutta että koitetaan hallita ne liiat paineet, että ja jos vaan niin kuin pystyisi rennosti tekemään ne omat suoritukset, niin se sitten on mikä se on. Mites ammunta on sujunut viime aikoina? No, kiitos. Ihan hyvin. Vähän vaihdellen tietysti, mutta ihan hyvin. Tuo Juha Hirvi jäi sivuun ampumaan hiihtomaajoukkueen toiminnasta. Mitä ajatuksia siitä? No, se, että harmi tietysti, että just kun Juha pääsi niin kuin sisään porukkaan ja lajiin, niin sitten joutui jättämään niin kuin urheilijoista riippumattomista syistä sen tehtävän, mutta että itsellä pitää olla sitä kuitenkin katse jo eteenpäin, että valitettavasti siinä kävi näin ja me ei sille oikeastaan voitu yhtään mitään.